Käykää tilaamassa kanava. Peukuttakaa näitä videoita. Ja hyvää päivää. No niin, sitten tuli tuolla kivat plussakin tähän ja pyyhkäässä ennen vähän tuosta noita jo alhaat tulleita lumia ja on niin kiva nuo märkä lumi, jotta se on joskus välillä vähän viisaampi aloittaa, jos sieltä odotetaan, että kaikki lumet tulisi kerralla, niin konekin on vain turhaluilla siinä, jotta tarttuu aika kiva suokki tuon korkeammalla tuo räyssä on, mutta se mätkähtää tuohon, niin se kyllä on siinä sitten yllättävän lujas, että siinä kyllä vähän välillä tuntuisi kaipaavan järjempääkin reaktoria, mutta yhtään vähän tuosta ja katsellaan ja odotellaan, että kun sieltä tippuu lisää lunta alaan, niin pääsee jatkamaan töitä. Niinpä niin. Nyt on sitten jo toinen päivä, kun aloitettiin tuo lumien lykkiminen tuosta. Yleensä tältä katolta, kun vähänkin on plussaa, niin se tulee sieltä sitten heti niin kuin kerralla kaikki. No, entäs nyt? Yöllä tuohon tuli tuollainen pieni maatala soido, mikä noin melkein puolet siitä sulanutkin pois, niin ne on vain tullut niin kuin tuolla sulamalla. Pyyhkäässä se siitä pois. Mutta sitten taas katsotaanpas tuonne tuvan katolle. No, täältä sitten taas on niin kuin tullut jonkun verran tuota lunta alhaan ja eikä se kohta taas romahda tulemahan. No ei nyt vielä, ei se on 15 senttiä tuosta tyhjän päällä, mutta tämä on yleensä se, missä tulee niin kuin ainoastaan sulamalla. Välillä toki pikkuisen tulo, mutta niin. Ja tuo on se, missä tulee kaikki kerralla. Aloitetaan vuosi 2024 sitten tällaisissa merkissä. Siinä on kerinyt olemaan vähän pakkasta ja taas suojaa ja taas näyttää, että kiristyy pakkaaneen ja mettähommia on varmasti tulossa, eiköhän tässä jotakin muutakin tehdä välillä. Ja tilatkaa kanava, peukuttakaa näitä videoita, autatte tätä kanavaa nousemaan isommaksi, saadaan näkyvyyttä tälle. Se on ihan tosiasia, että ei näitä kaikki tubettajat huura vain niinku lämpimikseen säijottaa, tilakkaa ja peukuttakaa ja autatte kanavaa. Se on tosiasia. Mitä enemmän näitä katsotaan, mitä enemmän näitä videoita peukutetaan, mitä enemmän niihin kommentoidaan, mitä pitempään niitä videoita katsotaan, niin se auttaa helekkarisesti näitä videotekijöitä. Saa enemmän näkyvyyttä, huomiota ja kaikkea mahdollista. Tämä ei nyt kumminkaan aivan pelkkää harrastustoimintaa ole. Mutta tällainen video tällä kertaa, ei mulla muuta. Hyvää yötä.